No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 pelivideoiden pariin ja tänään vuorossa sitten Subnauticalla 8. maaliskuuta edellisenkin ollaan pelannut tätä ja nyt on 6. toukokuuta ja tämä julkaisupäivä on sitten 7. toukokuuta. Kuvaan tän nyt näin päivällä ennen kuin lähden tästä töihin tonne ulos äestämään peltoja, niin traktori odottaa, jos kyllä eilen illalla oli äästämässä ja nyt menen taas, mutta nyt kuvaan tämän vielä valmiiksi, ei tarvitse sitä yöllä nukuksissa tehdä. Kyllä nyt tietokone oli tässä muuten, kun katselin tuosta uutisia, niin oli auki, niin ajattelin, että miksikä ei, samallahan voin tästä tämmöisen 40 minuutin videon kuvata Subnauticasta nyt kun ei nukahda heti tässä, niin päästään tässä hommassa eteenpäiten. Subnauticaa nyt ei välttämättä joka kuukausi tule, niin en kesäaikana vain yksi video päivässä, paitsi viikonloppuisin kuvaan sitten noita kameravideoita, kaksi videota. Ainakin seuraavana lauantaina sunnuntaina julkaisin kaksi videota. Kameravideo, ei tuu pelivideolle silloin lauantain sunnuntaisin. Huomenna tulee vielä varmistus 19 taivassalo 4 video. Siis ei huomenna, vaan yli huomenna perjantaina. Huomenna tulee tämä Subnautican 65D15 video numero 2551 Windows 10 Steam. Odotamme tämän ladaantumista. Saadaan tämä odottamaan tuonne sitten. Mä en vielä laita sitä tuonne Sempron koneelle. Mulla ei edelleenkään sitten neliytimistä. Tai siis neliytiminen koneessa on kone ja emoleprosessori, mutta kun multa puuttuu siihen, että se emoleprosessori ei sopinut nämä mun omat vanhat muistit, vaan pitää olla jotain erikoismuistia ja sitä mulla ei ole. Ja laitan sitten sen uuden emolevin ja prosessorin tuonne uuteen koteloon ja nyt siellä puuttuu ne muistien lisäksi myöskin muuntaja. Joten mun täytyy odotella niitä. Nyt tämä alkaa. Mikäs täällä on? Mikä tää on? Miksi tämä tässä on? Pois. Tämä jäi. This is an automated distress signal from Life Pod 12. Coordinates attached. Warning, life pod has sunk beyond safe diving distance. Do not attempt retrieval without submersible support. Signal location uploaded to PDA. 250 metriä syvällä. Aijaa. Hyvä laite. En maksa mitään. Tässä juoma. Että näitä voi juoda tässä. Noin. Pullolla vettä saa sitten näitä. Tästä nyt näistä saa 10-30 ruokaa. Tässä on 42% ruokaa. Noin, siitä voi ottaa ruokaa sitten, eikä pahetu. Ja tämä on neste. Vaihda säilytä.
Tämmösen, mitähän noin tehdään kun... Apniluiste. Siinä. Tähän mä laitan. Jähän sinne oli aikaisemmin. Skanneri. Saa se huuli. Magneetiittiä, mistä mä saan semmosen magneetiittiä? Nopeuspäivitys tää vaan. Yksi hylky olis lopetta. On missä päin tää on. Tuolla on toinen hylky. Kaksi hylkyä löydetty. Tämäkö se hylky on se toinen hylky? Mä oon käynyt täällä. Ei, täällä on hylky toinen. Tää on kyllä kiva hylyn kanssa heitä. Täällä on hylky jossain. Mitä ihmettä? Tuollakin on hylky. Täälläkin on hylky.
Tiny somewhere. Tää on niin kaukana kotoa, että tää on niin sumee. Vai mikä, miksi tää on niin sumee? Se on kaukana kotoa, niin se on niinku niin kauhean sumee toi. Kamera. Jaha. Täpä te joku hyvä kanssa vai? Tää on kyllä hyvä. Tää pitää mennä. On kamera. Ai jumalan paikka. Vai semmoista. No niin, semmonen paikka. Kamera 1, kamera 2. Onks noikii hylkyjä tuolla kaukana näkyy tommosia hylkyjä. Alue ulkopuolella ja tossa on yksi hylky. Tuolla on kaksi hylkyä, tuolla on kaukana hylkyjä. Miten mä oon? Aika outo juttu. Niin, mulla on magneettia. Tämmösenkin tehnyt. Niin mulla on tämmönenkin nykyään. Mun puuttuu se tän skanneri, tän säilytyshuoneen se semmonen päivitys. Mikähän tähän saa? Tähän voi laittaa jonkun. No, tommonen paikka. Tossakin on tommonen paikka, mikähän tuo. Mitäs me voidaan tehdä? Mistä mä pääsen tänne? Täälläkö se on? Täällähän mun paikata. Katsotaas vähän mitä me voitais rakentaa. Löyrin.
ei voi tehdä laserleikkuria vieläkään. Tarvin siihen emallisia, niin, mutta se on kykloppi. Voinko mä kykloppin tehdä jo? Voisin rakentaa siis kykloppin tehokkuusmoduuli. Sähkön välitin. Mä en voi tehdä tästä modifikaatioasemaa vieläkään. No, osia siihen. Roskakoria mä haluan, mutta tää pitäis olla se veden tekoslaite, mutta mä en tiedä mistä mä saan sen. Jaha, meidän täytyy varmaan alkaa miettiä sitten kykloopin rakentamista, mitä me tarvitaan siihen. Edistön johdossa Lyy3. Kuitoteräsharja. 3 kuitoteräsharkkoa. Hoitolainen. Okei, tehdäänpä semmonen... Missähän tää olisi laavikko? Okei, tehdään semmonen yksi laatikko, onks mulla on materiaalia? Ja mun tietenkään ei oo materiaalia, pitää olla valmis. Siitä eiks mulla titaania. Ei titaania. Mennään hakee titaania. Väärä suunta. Mistäpä mä pääsen ulos täältä? Ei se ole toikaan. Mistä itto mä pääsen ulos? Täälläkö mä pääsen ulos? Mistä tää? Mä olen sekasin. No, otetaan tota... No niin. Mistä mä pääsen ulos? Mistä tää pääsee ulos? Täältä jostain. Eiks täältä ulos pääsy enää nykyään? Onks tää ulos pääsy? Mä en ymmärrä. Eihän tästä voi uloskin jostain päästä. Täältäkö se ulospää? Ei, se on nykyään mukaan takana, sen takia mä en löytänyt sitä. Tallia.
sitä niin välitä, mutta... Haitaa. Tuolla on yksi. Toitunnota. Tää yhä on tulossa. Miten kuuluuko tässä vähän? Voisi ottaa tota... Vähän missä päin kotiin mennään välillä. Welcome aboard, Captain. Pöytä korolle. On nämä. Esittää halua. No, nyt saatiin vähän näitä lisää tästä. Suolakirjoita aina nyt. Voitaisiin ottaa pari suolakirjoita tuolla. Kannattavaa tästä on kaksi aina. Jaa. Vai semmoista? Mitäs meillä on tilanne sitten tuolla? Toi kakkonen se.
Paste. Tämä voi se aina, että se on näkyy kloppia. Nää titaanit tonne. Tänne kun... Missä se oli? Missä mua oli metalleja tuolla? Tuolla on kuparit tuolla. Tuolla on toiseksi yleisen materiaali. Kupari. Tää on siihen ruokajuomapuolelle. Pannaan vähän vettä siihen. Vesiputeleja siihen. Eiköhän oo riitä. Vesiputelet. Tuolla aika paljon kuparia. Mitähän materiaali tää ois? Tää voitais laittaa... Kykloopi. Eikö se vaatinut tota... lasia ja kyytyverkkoja? Näin ollu. Tuo on emallilasia. No emallilasia ei saa, kun lasia pitää olla. Kuitut, eikö se on kuitut teräsharkkoja? Ai litiumia, kaksi litiumia titaaniharkkoja. No joo, sitten noissa kuituverkoissa ei tee mitään. Tän tänne vaikka näit sitten vielä. Tää tota kuutaa. Tuohon pitää laittaa jotain muuta. Tuonne voi laittaa hopeamalmi. Lyijy. Alkaa hopea ja lyijy tonne. Hopea, oho, hopea.
Jaa, titaanis, onks tää tyhjänä, ei tää joku. Tarvike. Se 17 on parempi kuin mitään. Tää mun pitäisi tehdä. Tuossa on muuten voitelua ainetta. Tähän tarvitaan tossa. Kyklopis. Kolme lyijyä. Okei. Täälläkö nyt lyijyä oli? Johdotussarja. Uisuttelis harkkoja. Mitäs se edistynyt johdotussarja? Tuolla. Maamia tarvitaan siihen. Kaksi kultaa mikrosilu. Kulta. Kaksi pöytäkorallia kultaa ja kolme kupari johtoa. Onneksi näitä on näin paljon. Kaksi kultaa. Mitä juttuja? Yksi kulta. Uisuteles harkot ja... Mitäs emailla siis pitää olla? Mä vaan ihan lasia pitää olla.
harkko, litiumia, mulla on litiumia. Titaniharkkoja, monta, montako titaniharkkoa? 3. Joo. Tehdään sitten, missäs meillä on paljon aikaa. No, tehdään nyt sitten. Mä en enemmän viin. Pelataan 14.10 asti. Mä otan lopettaa, tätä ei taas kuitenkaan pelaa pitkään aikaa. Oh. Tässä on titaani. Oh. Tässä mun lähtee hakemaan. Että subnautikakin oltais voit ottaa. Tässä vielä maan pinnalla. Ai jaa, me ollaan tonne päin menossa. Tämä vaarallinen suunta kyllä. Toisaalta tää päivä luultavasti on tota... Ei oo tarkoitus uida nyt tonne päin. Niskaa. Joo, välissä on. Se nyt on niitä. Self-scan complete. Bacterial infection in your system is progressing. Detecting skin irritation and immune system response. Further data required to identify bacterial strain. Sano vaan, että yö tulossa. Missä mun koti on? Missä koti? Missä mun koti on? Tuolla. Mutta oliko se ilta tulemaan täällä mielessä? Äkkiä tulee, että meni päivälle.
huomaa, että ollaanko me jossain. Kattokai, siinä on joku tommonen. Mitä meidän tänne meni alle? Tuommoista olisi kannattu, mutta tää. Tuommoista olisi kannattu. Reikäkala. Se on se lamppu. Valo vaan pelkästään semmoinen valo. Tuommoinen. Ai ai, lasiotitaani. Yksi lasia. Ehkä meidän on pakko uhrata se lasi. Missä se on täällä? Missä se on? Täälläkin se on. Missä se on? Täälläkin. Missä se on? Täälläkin se lasi on tulos. Kannatan vielä tuore kalasta säilyy paremmin. Munat, missä se uni oli? Mikä unia nämä ovat? Saatiin solme, onkaan nää sen pommittaa kalan munia. Niin ei ole pommikana, jos leviä enää sinne, kun munat on viety. Joo. Otetaan sieltä yksi kala. Alkaa tuommoinen.
ole helppo. Helppo ku heinän teko. Mitäs sitten? No niin, sitten taan ja pitää. Kolme. Litiumia ja mulla on litiumia. Tehdään tämä nyt tänne. Ja kultaa. Mitäs tommonen lamppu tähän? Näistä tekee lampuja sen täällä. Mistä me päästään sinne? Täältä kun se menee. Olisiko se kuitenkin tästä? Se on täällä. Pannaan kuulla. Nyt. Oxygen. Onneksi oltiin vähevettä. Vähevettä. Valasee tohon meidän tommonen lamppu tossa. Valasee tähän meitin tähän suuaukolle yöllä. Ei se varmaan niin paljon sähköä vielä. Tämä on vielä sähköä kuin... Sähkö lisäänyt enää, kun lamppu vie sähköt. Mutta toisaalta nähdään paremmin tulla sitten kotiin, kun ei pimeässä aina etsiä, missä se koti on ja missä se on. Niin. Tuosta täytyisi varmaan enempi olla. Lukellaan tuota kakkosta. Kaksi kvartsia kuparimalmi. Mistä me saataisiin tuota kvartsia?
tää kimppuu. Hyvin meni. 2 kvartsia ja kuvarimalmia me löytää ihan kotolta, mutta ensin mekin vetää tuonne huipulle. 7 tai... Pitää nää täältä pois, toi laskeutus toi. Joo. No ne tehty sitten. No. Kivi. Tuo on vielä yksi. Me voi nostaa, jos on joku kivi jossain edessä, niin mistä jotain muita tämmösiä. Ihan ennen. Mennään ylös, että otetaan happea. Missäs me ei tuli kohta? Mennään sinne. Täällä on jotain valoja, täällä on mistä tukon sisällä. Mennään teille. Munia lisää, kun mitä ne on? Näitä voi nostaa erilaisia kiviä tallentamaan näitä laittamaan. Jos joku kivi on jossain huolan esteenä, niin tämmösiä kun laittaa, niin se nousee se kivi pois. Jaha, meillä on nyt 2 kvartsia sitten. Mihin me tarvittiin sitä? Niin siihen kun me piti tehdä se. Pari malmi. Otetaanpa sitten. Olen tekemässä vähän lisää energiaa, kun toinen nyt on vähän ankeesti tässä. Täällä on kyllä energiaa, mutta... Näitten päälle, päälle. Tähän päälle. No, onko tähän kohtaan? No, tähän vähän lisää energiaa saadaan. Noin. Lähtee nousemaan. Äsken vähän oli tuon lampun jäljellä laittaminen. Nythän nopeutuu toi. Nopeutuu aika paljon muuten toi sähkön tuotanto. Paljon nopeammin tulee noin täyttyy toi 300. Äsken oli vähän ongelmia, kun se ottaa toi lamppu aina pois tosta. Ja energiaa. Nythän se lähti oikein kunnon nousemaan. Oli vähän hidasta se nousu. Se on ihan hyvä. No niin, siinä vielä 3 minuuttia tässä. Mitäs meillä on täällä? Vesipullot on vähän vähis. Otetaanpa vesipulloja tuosta mukaan. Pannaan tuonne sittenkin pari puhua.
isken tuu päivään, mä saan. Nyt on vesipulloja. Mä oon juomapulloja. Voisin laittaa vaikka tonne. Noi. Mä en tiedä, onks mulla tuokkaan kannattaa laittaa tuonne. Mulla se oli minulta jaikkoa. Sinne ees käymään tuolla. Täältä saadaan yks tämmönen. Tää mitään. Oho. Tää on energiapallo. Ruoka loppuu. Hyvähän se on ollut. Joo, kypkloopin tekominen vaatii. Meillä on litiumia yhtään. Sitä ei saa ilman meidän apukonettamme. Me täytyy lähteä sitä sitten etsimään. Missä päin se on? Skannerihuone. Tämmönen tehtiin silloin. Tästähän pääsee myös tätä kautta sukeltamaan, jos haluaa. Näin. Jätetään täältä ylös. Tällainen, mutta jos me jättäydytään tänne näin. No tämmönen tehtiin. Aika siisti. Tässä näin. No niin, eikä tässä olisi tällä kertaa tää kyklooppi seikkailumme, siis tää Subnautica 65D15. Kaikenlaista mukavaa saatiin taas tänään tehtyä Massika 61. Tosta laitetaan tallenne taas tää ensiksi. Mä varmaan tallenne siis. Noin ja lopettuu kyllä. No niin. Tästä näin ja tosta vielä lopetus. No niin. No niin, Massika 61 kiittää seurasta ja näkemiin!